vakaana kuin ylväs vuori. Jos sinulle on nyt mahdollista, ota mukava asento tuolillasi. Sellainen asento, jossa voit levätä hiljaa, mieluummin liikkumattomassa asennossa 10 minuutin ajan. Tunnet kosketuksen tuolin istuinosaan niin, että se muodostaa turvallisen pohjan, jonka päällä lepäät, josta muu ruumiisi voi kohota jäykkänä. Alaselkä, ristiselkä, yläselkä ja kaula muodostavat yhtenäisen linjan. Olkapäät putoavat alaspäin rentoina. Kätesi lepäävät rentoina molemmilla puolilla kylkiäsi ja käsivarret sylissäsi tai reisiesi päällä. Ja kun tunnet itsesi ja olosi mukavaksi, antaen silmiesi sulkeutua kevyesti, kiinnittäen tarkkaavuutesi hengitykseen, tunnet jokaisen sisään hengityksen ja ulos hengityksen. Vain tarkkaillen omaa hengitystäsi, pyrkimättä muuttamaan tai säätelemään sitä millään tavalla, antaen koko ruumisi olla hiljaa paikoillaan. Istuessasi näin tunnet asentosi ja itsesi arvokkaaksi, vapautuneeksi, kokonaiseksi, juuri tällä hetkellä. Koko olemuksesi heijastaa tätä eheää kokonaisuutta. Pysytellen tässä tilassa, kuvittele mielesi silmin, niin hyvin kuin se on nyt mahdollista, korkea vuori. Kaunein vuori, jonka olet joskus nähnyt tai pystyt kuvittelemaan. Anna tämän kuvan viipyä mielessäsi, antaen sen tulla vähitellen lähemmäksi ja tarkemman huomiosi kohteeksi. Ja tarkastelet sen kokoa ja muotoa, taivaisiin kohoavaa terävää kärkeä, sen jyrkkiä tai loivia rinteitä. Kuinka vakaa, paikoillaan pysyvä, kuinka kaunis se on katsella, kaukaa ja läheltä. Ehkäpä sinun vuoresi huipulla on hieman lunta, ja alempana näkyy kasvustoa, puita ja pensaita. Ehkäpä sillä huipulla on yksi terävä kärki ja useita matalampia kärkiä tai tasanteita. Olipa sen muoto mikä tahansa, istuessasi ja kuvitellessasi tätä vuorta, voit tarkkailla sen kaikkia yksityiskohtia, tunnistaen kaikki sen ominaisuudet. Ja kun tunnet itsesi valmiiksi, voit nähdä vuoren siirtyvän omaan ruumiiseesi, niin, että sinun kehosi, joka istuu tässä, ja mielesi silmissä siintävä vuori tulevat yhdeksi. Istuessasi tässä jaat vuoren massiivisen koon, hiljaisuuden ja arvokkuuden. Sinä tulet vuoreksi. Vuoreksi, joka on tukevasti kiinni maaperässä, kuten jalkasi ovat vahvasti kiinni alustansa vasten. Sinun pääsi on vuoren terävä huippu, jota koko kehosi tukee. Olkapääsi ja käsivartesi ovat vuoren rinteitä. Lantiosi ja jalkasi ovat sen tukeva perusta, joka on maadoitettuna tuoliin ja lattiaan. Tuntiessasi lantiossasi ja selkärangassa vuoren jyrkän kohoamisen, jokaisen hengityksen aikana, istuessasi vakaasti, sinusta tulee yhä enemmän hengittävä vuori. Olet täydellisesti se, joka olet, ajatusten ja sanojen tuolla puolen, keskittynyt, paikoilleen asettunut ja juurtunut. Istuessasi näin, tietoisena siitä, että aurinko pilkistää pilvien raosta. Valo ja varjot vaihtelevat hetkestä toiseen, vuoren seinämin hiljaisuudessa. Päivä muuttuu yöksi ja yö päiväksi. Tähdet, kuu ja aurinko loistavat vuorollaan vuoren ympärillä.
vuoren pysyessä vakaasti paikoillaan, tuntien hetki hetkeltä kaikki muutokset. Se pysyy kuitenkin kaiken aikaa samana. Kun vuoden ajat vaihtuvat ja säätila vaihtelee hetkestä toiseen, päivä päivältä jäljelle jää vain rauhallisuus. Rauhallisuus, joka väistää kaikki nämä muutokset. Kesällä ei vuorella ole lunta kuin sen korkeimmalla kohdalla. Syksyllä sen rinteillä on miljoonia kirkkaita värejä. Talvella vuori on kääriytynyt valkoiseen lumeen ja jääkuoreen. Jokaisena vuoden aikana paksu pilvipeite verhoaa sen huivut ja rinteet, sumu, pisaroiva sade. Ihmiset tulevat ja ihailevat, kuinka kaunis vuori onkaan. Se ei häiritse vuorta mitenkään, sen keskittyessä omaan keskeiseen itseensä. Pilvet tulevat ja pilvet haihtuvat. Vierailijat tulevat ja vierailijat poistuvat. Vuoren massiivisuus ja kauneus ei muutu vähääkään. Pitivätpä ihmiset siitä tai eivät, olipa säätila mikä tahansa. Olipa vuori sitten pilvien peittämä, näkyvissä tai piilossa, päivällä tai yöllä, se lepää paikoillaan ja on oma itsensä. Aika ajoin rajut myrskyt raivoavat sen ympärillä. Lumi ja sade ja tuuli sinkoilevat sen ympärillä uskomattomalla voimalla. Vuori pysyy paikoillaan. Kevät tulee, linnut laulavat, kukat puhkeavat kukkaa, purot solisevat lumen sulaessa. Vuori jatkaa vakaata olemassaoloaan. Mikään ei saa sitä liikkumaan, tapahtuipa sen pinnalla mitä tahansa. Ja samalla tavalla me, jotka istumme ja mietiskelemme, voimme kokea vuoren omassa kehossamme. Saman vakauden ja hiljaisuuden, mitä tahansa tapahtuukaan omassa elämässämme, sekunnista toiseen, tunnista toiseen, vuodesta toiseen. Elämässämme, mietiskelyssämme, tunnemme joka hetki luonnon pienen ja suuret muutokset, mielen yllykkeet. Tunnemme valoisia ja synkeitä hetkiä, vaistoamme jännitteitä ja myrskyjä ulkomaailmassa ja omassa mielessämme ja ruumiissamme. Siedämme pimeyttä, siedämme kivuliaisuutta, kuten myös ilon hetki. Ja vaikka kokemuksemme muuttuu, hetki hetkeltä, samaistumalla vuoreen, mietiskelyharjoituksen yhteydessä, voimme yhdistää sen voiman ja vakauden ja liittää sen omaan voimaan ja vakauteemme. Sen antama voima tukee sitä voimaa, joka on kätkettynä meihin, ja kääntää jokaisen hetken keskittyneeksi mielenhallinnaksi. Se auttaa meitä näkemään kaikki ajatuksemme ja tunteemme, meitä vaivaavat pakkomielteet, tunnemyrskymme ja kriisitilanteemme, koska kaikki, mikä vaivaa meitä, on samaa kuin säätilojen vaihtelu vuoren ympärillä. Vaikka koemme sen usein henkilökohtaisena, sen ei tarvitse henkilöityä kehenkään. Meidän ei tarvitse yrittää olla ajattelematta mitään myrskyjä, joita kohtaamme, vaan voimme hyväksyä ne, tuntea ne, olivatpa ne mitä tahansa, antaen niiden tulla tietoisuuteemme. Opimme tuntemaan hiljaisuuden syvimmällä tavalla ja meissä asuvan viisauden. Vuori opettaa meille tämän
ja paljon enemmänkin, jos kuuntelemme sitä. Jos tunnet jotakin siitä vakaudesta, istuessasi nyt täällä, on hyödyllistä, että käytät sitä aika ajoin mietiskelysi yhteydessä, muistuttamaan siitä, mitä merkitsee istua keskittyneenä, rauhallisena, tässä ja nyt, vapautuneena hiljaisuudessa. Ja voit jatkaa tätä keskittyneisyyden tilaa vapaasti omassa rauhassasi niin pitkään kuin haluat ja palata siihen niin usein kuin tunnet tarvitsevasi.